Morjesta, morjesta, tässä on Korreli taas ja tällä kertaa videon aiheena on Arcane Darkcaster Classic, jonka siis saa ostamalla tai no ainakin tällä hetkellä se näyttäisi olevan niin, että ostamalla tai farmaamalla, ja se farmaaminen ei välttämättä tule olemaan kauhean pitkä prosessi, koska sinun pitää ostaa siis armori ja sen jälkeen sinä pääset käsiksi questiin, jonka avulla sinä voit farmata sen. Ja, mutta minä taas sitten, kun minä en tarvinnut oikeastaan sitä armoria, jonka minä kyllä sain. Minä sain sen kyllä, sen armorin siitä questista sitten, tai en questista, mutta siitä kaupasta, kun sain sen questesineen. Niin niin sain sen kuitenkin ensimmäisellä tapolla oikeastaan, kun tapoin ensimmäisen hirviön. En tiedä droprateja sitten siihen esineeseen, mutta no, ehkä on nyt onnekas sitten tai se on helppo saada se esine, kuesti sinne. Okei, eli tässä on Arcane Darkcaster Class. Ja tosiaankin näytän yhden jutun. Käydään Battleonissa, heitetään ensiksi pankkiin. Join Battleon. Eli no, katsotaan tästä ensiksi, kun tää tuli tähän sopivasti eteen. Marcher Ares. Eli täällä on Arcane Darkcaster Classic, maksaa 2000 AC:ta. En tiedä sitten, onko tämä ihan vörtti, ehkä en osaa käyttää tätä Classia, tai sitten tämä ei ole vörtti. Mutta no, tuli paustettua, koska Rareksi menee. Ehkä tulevaisuudessa sitä nerfataan, puffataan, tai sitten minullekin vähän selviää, avautuu se, miten sitä pitäisi oikeasti käyttää. Täällä tosiaankin näette, tosiaankaan ette näe, tätä Arcane ja Paragon pettiä nytten, koska minulla ei ole tätä pettiä, anteeksi, tätä klassia inventorissani. Mutta kun minä otan sen täältä pois, näin, menen tänne huoneeseen, sitten tänne, niin tadaa, se on täällä. Koska se on piilotettuna, jos sulla ei ole sitä armoria tai klassia. Eli täällä tosi, niin minä sen siis ymmärsin. Tässä lukee Arcane Darkcaster Armor. Tässä taas tarvitaan sitten tämä klassi, mikä minulla on, josta saa palkinnoksi sitten se armorin. Tähän tarvitaan Shadow Dark Gunner, ja tähän tarvitaan sitten Shadow Craft Dark Gunner, ja no, tuossa on oikeastaan lukeekin. Ja tähän tarvitaan Shadow with Dark Gunner. Näistä saa klassin kuitenkin. Anyways. 1KAC-token. 1KAC-token. All right. Okei. Okay. Se oli sitten semmonen. Mä en itse tosta armorista kauheasti tykkää, niin mua ei haittaa, vaikka mä en ole saanut sitä. Mutta mä nyt yritin, koska se oli helppo niinku hankkia. Mennäänpä sitten tähän itse klassiin. Vaihdetaan varusteet päälle. Ja niin tosiaankin varusteet päälle. Täytyy hakea ne täältä ensiksi. En ole enhancementsista ihan varma, että mitkä tähän sitten sopii. Itse vedän täydellä magialla, anteeksi, Wizardilla. Ihan vaan sen takia, koska kuitenkin suurin osa skilleistä on Wizard, anteeksi, Magicalla tarkoitan. Itse asiassa näyttäisi kaikki olevan Magical. Olisin kyllä muistanut, että yksi näistä on Physical kautta Magical, mutta ehkä muistan väärin sitten. Ja se olisi ollut tämä skilli sitten. Alright. Sitten se viitta vielä pitäisi sitä hakea. Täytyy ajatella, eikö se oli täällä ihan ylhäällä. Otetaan tää petti pois. Tai no, otetaan se pois päältä, se oli tarkoitus vähän ottaa. Alright. Tässä on hienot tämmöset kuvat, nää on erilaiset. Tai tämmöset, mitä mä en oo ennen itse ainakaan nähnyt. Ennen. Sekin oikeastaan sai mut ostamaan ne klassin. Ja sitten mä luin nää skillit, kyllä se vaikutti ihan okolta, mutta jotenkin musta tuntuu, että tämä klassi ei ole niin hyvä, mitä mä olisin toivonut. Mun mielestä tää olisi saanut olla ihan hyvin parempi, koska tää ei ole kuitenkaan toi... Tää ei ollut Tää ei ole AOE-klassi, eli tällä ei ole näitä Area of Effect-skillejä. Mutta mennäänpäs tänne Piratesiin sitten. Tai no, näytetään ensiksi tää paikka, missä mä kehitän. Ja varmaan aika moni muukin tietää, missä mä... Tai missä niinku voi kehittää
näitä. Ja tämä ukko on siis on tämmöinen korkealevelinen. Tai ei tarvitse korkealevelinen välttämättä olla. Mutta tota, Nightmare. Tämä on siis memberi paikka, members only, upgrade only, mikä, legend only, mikä onka. Miksi haluaa kutsua. Ja täällä on sitten näitä 99 levelisiä. Suht low HP hirviöitä. Jos niitä hirviöksi voi kutsua, kun niitä edes näe. Nothing. Niillä minä sitten kehitin. Taisi olla toi tupla EXP myös viikonloppu. Ja sitten mulla oli toi Armor of, tai no oikeastaan mä käytin Cape of Avea, vaikka olisi pitänyt käyttää Armor of Avea, koska siitä ei muutu nää statsit sitten, vaan se muuttaa vaan se armorin. Eli tätä mä mieluummin käytän tappelussa. Ja niin. Sellaista sitten. Ja sitten mulla oli tietysti tää boosti kans, oma boosti. Täällä näin class boosti. Siitä sai ihan mukavat XP:t. Meni alle tunnissa rank 10. Joo, semmonen. No tämmönen paikka, Nightmare. Ja edelleenkin, tai toistan itseäni, se on membereille vai tämä paikka. Sitten mennäänkin tänne testaamaan classia. Testataan bossilla tätä, koska tää on aika turha alkaa testaamaan tällaisella useammalla hirviöllä, koska tää on vähän tämmönen, niinku tää ei oo farmausklassi, ei todellakaan. En oo löytänyt tästä mitään farmausklassiin viittaavaa tästä klassista. Mutta ennen kuin aloitetaan, katsotaan skillit. Elikkä skillit. Ensimmäinen skilli on you gather the darkness within and unleash it in a quickly flurry of black arcane energy. A blur is consumed by shadows which deals damage over time, stacking up to 100 on 100 times and lasting 10 seconds. The duration is refreshed when restacked. No joo, tää on ihan yksinkertainen erikertainen tämmönen yksilitteily. Tai siis helposti selitettävä. Eli tosiaankin se stakkaa, tekee damagea viholliseen ja sitten se stakkaa consumed by shadowsia maksimissaan 100 kertaan. Ja, eli kyseessä on siis dot, eli damage over time. Ne kestää 10 sekuntia ne stakit. Ja katsotaan sitten. The duration is, sitten se aina uusiutuu se aika, eli sitten kun sä käytät tämän skillin uudestaan. Eli sitten jos se on 9 sekuntia ja sä käytät se uudestaan, niin sitten se on taas menee 0 sekuntia. Se alkaa siitä ylöspäin menemään. Ja, mutta 100 kertaa maksimissaan, kun se voisi takata. En ole itse 100 asti koskaan päässyt. Voisi kokeilla tässä nyt. En ehkä 100 asti, mutta voisi kokeilla ihan piruuttaa. En ole testannut meinaa. Okay, you leech at the darkness within your foil, absorbing a steady amount of health over the course of 15 seconds. The darkness blinds them as well, a reduction chance to hit by 15%, can't miss. Eli tosiaankin tää antaa ukkelille 15 sekunnin ajaksi hotin, eli health over timing, ja sitten laskee vihollisen tarkkuutta osua 15%, eikä voi mennä ohi. Se oli noin yksinkertaisesti selitetty. Sitten on Summon Arcane Shadow Minion. Concentrate your Shadow Magic and summon an Arcane Shadow Minion to buff your Dark Magic and defend you. Increases all magic damage and magic healing and reduces all damage taken. The bag lasts for 10 seconds and can be stacked up to 5 times. Your minion is only visible if summoned out of combat and when you don't already have a pet. Otherwise they are still there, just not visible. Elikäs tää summonaa, miten se oikein sanoo suomeksi, mä en oikein, että eli sun viereen ilmestyy sellainen Arcane Shadow Minion ja sulla kai pitäisi toi Magic Damage, mun käsittää, sulla pitäisi nousta Magic Damage ainakin ja sitten no Healing, eli toi Hot kai pitäisi nousta ja sitten se vähentää sitä damagea, minkä sä tuut ottamaan viholliselta. Ja se kestää 10 sekuntia ja se voi sitä kaata 5 kertaan. En oikein nyt käsitä tuota 5 kertaa, koska
siinä aika paljon palaa manaa omasta mielestä. Eli mä en oikein tiedä, miten te pitäisi sitten käyttää tätä klassia oikein tarkkaan, kun mulla ainakin palaa manaa ihan kivasti. Mutta onneksi viimeinen skilli auttaa siinä, ettei manaa pala niin paljon. Okei, viimeinen skilli on sitten tällainen kuin you focus intently, completely enveloping yourself in argon energy and rapidly regenerating mana for 6 seconds. You are stunned for the duration. You also gain argon unleashed, reducing all mana costs by 50% and increasing dot damage and haste by 30% for 20 seconds. Eli tosiaankin saat 6 sekuntia, 6 sekunnin ajan saat manaa takas, todennäköisesti saat täydet manat. Ja saat stunnet, saat jäädyksissä sen ajan, sä et voi liikkua, sä et voi tehdä mitään. Ja sitten, eli tosiaankin ei muuten kauheasti sovi PvP:hen tää klassi, jos katsoo viimeistä skilliä omasta mielestäni ainakaan. Siinä ehtii aika helposti ehkä kuolla. Ja sitten sen lisäksi se vähentää manan kulutusta 50% ja nostaa dot damagea ja heistiä 30% 20 sekunnin ajaksi, eli sä voit siitä todennäköisesti käyttää sen hyödyntää vaan sen 14 sekuntia, luulisin, en ole ihan varma. Eli tämmöiset skillit. Ja sitten voidaankin testata tätä klassia oikeastaan, voisi testata tätä stakkia, tätä dottia tässä. No niin, lähdetään sitten liikkeelle. Noin. Oikeastaan tässä voisi samalla esitellä vähän tätä dottia, että millainen tää on. Eli se kasvaa tolleen hienosti. Tosin sitten viimeistä skilliä voisi käyttää. Mä en tiedä, onko toista ihan, kannattaako tätä ihan käyttää. Ehkä tätä kannattaisi käyttää tällä yhdessä, että ei hemmetti. Joo. Tälle näin. Kun tässä on se huono puoli, että tässä ehtii alkamaan toi alusta, toi hemmetin. Ja tämän stunnin pitäisi kestää se 6 sekuntia. Ja tää on nyt aika hankala. Tänne ei pitäisi sitten Consumed by Shadowsin kyllä lähteä vielä tossa ajassa, ton stunnin aikana. Mutta jostain syystä se lähtee, en käsitä miksi. Joku voi selittää minulle. Aika hieno toi animaatio ainakin tossa. En oo kauheasti kiinnittänyt huomiota, nyt kiinnitin. Nyt tulee tämmöstä damage, nyt tulee, mikä toi 140 mahtaa olla? Mä en ymmärrä mikä toi dotti on. Okei, sanotaan näin, että mä itse tää klassi saattaa olla ihan hyvä tässä bossien tapoissa, koska tässä on dotin tosi isoksi. Eli mä suosittelen tätä aika paljon support klassiksi. Nyt täytyy vähän kerätä manaa välillä. Koska tällä on oikeasti aika tämmönen iso dotti. En tiedä paljon sitten on sodassa, mutta senkin voi testata. Ehkä tarvii olla tarpeeksi huono vastustaja vaan. Se meni aika mukavasti tolleen. No, tää nyt ei sovi ihan tämmösen bossi-sooloamisen omasta mielestäni. En oikein tiedä tästä klassista mihin tää sitten sopii. Mutta support-klassi ainakin on tuntuu olevan hyvä vaihtoehto, koska toi on aika merkittävä toi dotti, koska niin, loppupeleissä, kun se tekee monta kertaa, se on aika merkittävä sillä lailla. Ja pitäisi testata johonkin muuhun klassiin, ja anteeksi hirviöön. Mä en ole ihan varma, millainen toi on toi tämä ja paljon tää tekee damagea täällä Necrodungeonissa. Mä pitäisin kirjoittaa sen väärin. Necrodungeon. Toivottavasti mä en kirjoittanut taas väärin sitä. Täällä testataan tähän. Koska täällä on HP:tä ihan mukavasti. Testataan samalla, että yhden jutun. En käsitä minkä takia. Ei tainnut ehtiä katoamaan toi tällä kertaa. Se on varmaa ja tosta pitää olla hyvää. Tai siis pitää olla ripeä vaan, että ehtii ton saamaan. Tai ettei niinku toi katkia toi Consumed by Shadows, tai sitten siinä on joku muu syy. En oikein tiedä.
mutta sitten kun mana menee loppuun, niin käyttää viimeistä skilliä. Tai nelosta ei ehkä kannata käyttää kauhean usein. Se riippuu ihan tilanteesta. Vaikea sanoa, mihin sitä kannattaisi käyttää. Mutta alkaa mana loppumaan pikkuhiljaa. Ja healttikin. Ei mennyt ihan putkeen tämä nytten. Ai. Toivottavasti mä selviän tästä. Pitäis kyllä selvitä, mutta pitäis saada healttia kohta kanssa. No niin. Tehdään näin nyt sitten. Mana alkaa nimittäin loppu. Ai, toi sattui ihan älyttömästi. Oliko pakko? Ai. Aa, siinä oli noin paljon damagea jo. Minkä takia tällä on näin huono healing? Eiks täällä pitäis olla parempi? Ei tää nyt näin paska voi olla. Kyllä nyt iso healingi on mun mielestä oli saanut. Eikö niinku toi nosti healingi, voi perhana. Jääk. No ehkä sitä kuuluu, kannattaakin sitten käyttää, mutta tää on aika hankala klassi tälle, että... No, ei nyt ehkä kauhean hankala, mutta... Se ihan riippuu. Se ihan riippuu. Paljon tää nyt kulutti manaa nytten 20. Tuo kuluttaa ihan älyttömästi manaa. Mä en näe sitä bettiä nyt. No eipä se nyt kauheasti kasvanut. Se healing. Mä olisin muistanut, että mulla olisi ollut kyllä oikeasti isompi healing. Silloin kun mä viimeksi testasin tätä klassia. For real. Okei. Okay. Tää nyt tuntuu oudolta. Alko alusta. Minkä takia tää healing on näin huono? Tää pitäisi olla paljon parempi. Mun muistaakseni tällä oli parempi, tai sitten mä muistan väärin. Tästä se nostaa healingin stakkaa. Kun ei se healingi... Ei, mä en ymmärrä nyt, miksi tää on näin huono. Nerfasko ne tätä jo vai? Me ei varmaan nerfannu, mut jotenkin tuntuu, että huono. Mä en nyt oikein käsittää, että miten tätä pitäisi käyttää, koska sillä niinku effektiivisesti... Effektiivisesti, mitä sanoo? Sanotaan, että leivänäneksi. Mutta koska toi... Tätä pitäisi pystyä käyttämään jossain välissä. Tätä pitäisi pystyä... No okei, tää ei vaikuta toi healingiin oikeastaan nostaa. Tämähän on se, mikä dottia nostaa, eli tää on aika hyödyllinen kuitenkin. Eli ehkä kuitenkin support-klassina menee aika hyvin. Koska tää nostaa dottia aika paljon. Mä en sano, että support-klassina tosi hyvä. Koska toi dotti on vaan niin OP tässä klassissa oikeastaan. Ehkä tätä ei pitäisi käyttää koko entä viimeistä ekaa skilliä, niin mä saisin manaa välillä takas. Mut kun se 10 sekuntia menee ehkä kauhean nopeasti, jos tää alkaa päässä laskemaan ja joo niin, mitäs menikö? Vedetään välillä tämäkin. Eikä se ehtinyt alkaa alusta. Kyllä säästellä mana. Ja käyttää varmaan healingia niin usein, kun pystyy. Tai oikeastaan tätä skilliä voisi käyttää niin usein, kun pystyy kans. Toi auttaa kuitenkin aika paljon toi vikaskilli, kun se vähentää manaa. Katsotaan onnistuuko mä tappamaan tässä videossa, todennäköisesti ei, mutta... Sitä koskaan tiedä. Täytyy varmaan säästää manaa taas. Noin. Niin kuin se nosti hastejakin, niin kyllä se nyt aika hyödyllinen on, toi skilli. Nyt sen aikaa, kun toi on käynnissä, niin tässä äkkiä nopeasti Consummate Shadowia kehi. Onko se vielä käynnissä? Taitaa olla, tai sitten se lähti jo, en mä tiedä. No kyllä se taisi lähteä jo.
Nyt tätä välillä. On tää aika hidasta, mutta... On tää aika hidasta, mutta... On hieno nähdä, mihin asti tää damage menee. Täytyy nopeasti käyttää tuota kakkosta. Tässä sitä tapetaan. En mä usko, että mä tätä loppuun asti saa. Ei se mahdotonta olisi, mutta... Tää on vaan hemmet hidasta. Kunhan saa vaan tätä dottia pidetty yllä, niin kaikki on ok. Mulle tuli muuten tällä disconnecti kerran jo. Toivottavasti jos nyt tulee, niin se on siinä sitten. Joo, tos hieno tietää, että missä vaiheessa on 100. Toivottavasti en ollut liian hidas. Mä aina spämmin tätä kakkosta, koska se kannattaa ihan varmuuden vuoksi spämmiä. No, tätä käyttää välillä tosta taas, koska mana kulutus on pieni. Silloin kun mana kulutus on pieni, silloin kannattaa spämmiä oikeasti tätä, ainakin tätä kakkoskilliä. Ja se lähti jo pois aika vähän, vähän aikaa se kesti kyllä. Eipä voi mitään. Rauhallisesti, rauhallisesti tästä näin. Sillä on yllättävän iso dotti jo. Ai ai, nyt meni no... Manat kuluu, pitää vähän säästää. Tarvitaan manaa takas taas. Onneksi tuo vikaskilli ei kauheasti tota, vie manaa, se olisi muuten aika perseestä. For real. Hastea, hastea. Kakkosta kehii. Tässä videossa tulee vähän pidempi mitä piti. No, ei se mitään. Kauankohan tämän tappamisen nyt on mennyt jo? Mä en tiedä yhtään meinaa. En ole laskenut, enkä ottanut aikaa. Hyvä linja. Tota nelosta en ole käyttänyt yhtään vielä. Tai kertaakaan vielä. Tai joo, mä ehkä käytin sitä siinä edellisessä tappelussa, mutta en mä viitti sitä käyttää. Menee kuitenkin piloille tää taas. Mitä todennäköisemmin. Jännää. Aina kuumottaa, kun pitäisi käyttää tota vikaskilliä. Olis pitänyt healingia käyttää, saatana, soikoo. Siinä on nyt tällä hetkellä damagea dotti 3700, mutta siinä pitää laskea myös toi tän aiheuttamaan se 30% lisä. Itse asiassa meikäläinen vähän nyt luulisi, että se on nyt takattu 100 kertaa, eli näillä mun varusteilla se dotti on 2922 ilman tota boostia, viimeisen skillin boostia. Joo, mä oon 100 kertaa se takannut nyt. Siltähän se nyt vaikuttaisi. No vedetään tää loppuun, kun aloitettukin. Kunhan vaan toi dotti pysyy yllä. Damagea voi sisätä tosta skillistä tosta. Mä voisin oikeastaan käyttää kohta tota minioniakin, koska... Tai silloin tota minionia kannattaa ehkä käyttääkin, kun... sitten kun tota, käyttää tätä manaskilliä tätä viimeistä. Näin, sitä mennään kohtaan. Täydet manat, niin voisi käyttää sitä minionia. Noin, siinä. Se minioni ei muuten näy, mutta eipä voi mitään. Oho! Se minioni nostaa nämä dottiakin. No se on kiva tietää. 4000 dottia, nonni. No se ihan hyödyllinen kyllä välillä. Nostaa se vähän dottia. Mä en tiennyt itse asiassa edes, että se nostaa dottia, mutta joo. Apua. Mä kuolen ihan varmasti kohta. Nyt täytyy säästää manaa taas. No niin.
voi sitä vähän stakata tätä. Kun mana, tuo kannattaa stakata silloin, kun tota 4200 oli nyt. Kyllä se ihan vörtti olisi takata sitten. Täytyy sanoa, että tämän videon aikana mä oon oppinut vähän käyttämään paremmin tätä klassia. Tosin on tää kyllä aika hidasta tän, niinku täällä mitään. Siis täällä tappaminen kuitenkin, kun tässähän on tää suurin damage tulee tosta dotista ja noista boosteista, mitä tässä on. Tässä klassissa. Tai näissä klassin skilleissä. Tää ihan hieno tää kieltämättä on, täytyy tunnustaa. Okei. Okay. Se kuolee dottiin varmaan tässä mun freezen aikana. Ei varmaan kuole muuta. No, nyt se ehti kuolemaan dottiin. Damn! Se oli siinä. Oikeastaan mä esittelin te klassin aika hyvin, koska halutaan tällä nopeasti voin sanoa, missä järjestyksessä mä nyt näitä skilliä oikeastaan käytän. Eli kun mä aloitan tappelemaan, mä käytän tätä, jonka jälkeen. Ja sitten mä spämmin tätä niin kauan, kunnes mulla niinku alkaa heauttelemaan, sanotaan jotain puolessa välissä, niin mä käytän sitten tätä. Jonka jälkeen, jos manakin on lopussa, niin sitten, tai jos mulla on mana ja healtti siellä lopussa, suht kohta tai mana aika lopussa ja healtti jossain puolessa välissä, niin mä käytän sitten tätä, jonka jälkeen mä sitten odotan, että mä saan ehkä manaa takas, tai sen verran, että mä pystyn käyttämään tätä, mä käytän tätä, ja sitten mä käytän tätä, jonka jälkeen mä alan sitten käyttämään tätä, mutta suosittelen tossa, tuossa manaan, kun sä manaan puolittunut 50, suosittelen käyttämään tätä sen 4 kertaa tai 5 kertaa, niin monta kertaa kun ehtii, koska siinä kasvaa heisti ja mana, eli manaa tota kulutus laskee. Eli suosittelen käyttämään tätä, sitten tarpeen tulee tätä, eli healttia, jonka, eli sitten kun käytät healttia, niin healing skillia käytän myös tätä ja sitten tätä. Jonka jälkeen tätä 5 kertaa tai 4 kertaa, niin monta kertaa kun ehdit, muista kuitenkin käyttää tätäkin siinä välissä, ettei se effekti katoa. Sitten taas tällainen. Se on ihan tätä, miten haluaa oikeastaan, mutta mä suosittelen tollaista systeemiä. Mä voin nopeasti vielä näyttää, miten mä sen, millä mä sen teen. Elikkäs, painetaan tosta, taas, kakkosta. Healthi ei lopussa. Tai oikeastaan sillä ei ole mitään merkitystä, onko healthi lopussa. No nyt mana alkaa lopussa olemaan. Käytetään tota. Tää oli hyvä esimerkki oikeastaan. Nyt taas tätä. Sitten tätä. Mä en muuttuu varmaan kuolemaan tässä nyt, mutta ei se mitään. Sitten tätä taas. Sitten tätä niin monta kertaa, kun ehtii käyttämään. Vaikka tätä uudestaan sitten. 3 kertaa ehdin nyt käyttämään tätä tällä hetkellä. 4 kertaa ehdin melkein käyttämään tuota. Ja dotti alkoi ilmeisesti alusta, ainakin tämä dotti. Tämä dotti, mutta ei se mitään. Mä vaan tässä niin kuin näytin, miten se tapahtuu enemmänkin. Muista aina kuitenkin restakata tämän uudestaan siinä välissä sitten. Mitä muuten tolleen. Okei, tämä video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Ai niin, piti vielä näyttää se oikeastaan, se minkä näköinen se. Se on tän näköinen se petti. Tuossa se on. Juu, kiitos kun katsoitte. Morjes.